Joo, mä voin tässä aloitella ja esittäytyä. Joo, oikein hyvää aamupäivää. Mä haluan myös omastani puolestani toivottaa. Mä oon tosiaan Tiina Sivilja Pirkanmaalla. Koulutan systeemistä lastensuojelua ja tämä teema on mulle hyvin läheisesti tullut tämän kouluttamisen yhteydessä. Ja sitä kautta mä oon saanut monella tavalla pohtia sen hyvän asiakastyön lähtökohtia. Oikeastaan tämän kouluttamisen yhteydessä on noussut paljon sellaista pohdintaa ja kysymyksiä sosiaalityöntekijöiltä ja niiltä muilta koulutusryhmäläisiltä. Ja niiden pohdintojen ja kysymysten ja ajatusten kautta on ollut tarpeen lähteä jäsentämään tätä ajattelua. Oikeastaan semmoisia asioita, mitä on kysytty, niin on kysytty, että miten tämä systeemisen lastensuojelun taustalla oleva tämä perheterapeuttisuus asettuu lastensuojelun avohuoltoon. Ja mitä sillä perheterapeuttisuudella tarkoitetaan ja miten se oikein näkyy. Ja miten tämä perheterapeuttinen ja systeeminen työskentelyote eroaa nyt tehtävästä työstä ja miten tätä työskentelyä oikeastaan voi lähteä sanottamaan näille lapsille ja perheille. Ja tosiaan tätä yhdessä sanotettiin näiden koulutusten aikana paljon ja koulutusryhmissä on paljon erilaista osaamista ja koulutustaustaa ja sitä kautta se keskustelu lähti liikkeelle ja se oikeastaan jatkuu semmoisena arvokeskusteluna, missä pysähdyttiin aina siihen kohtaamiseen, että minkälainen se tulisi olla. Ja tosiaan niin kuin tuossa Päivi viittasi, niin mulle tuli vielä sen keskustelun jälkeen tarve itselleni vielä sanottaa ja jäsentää ja oikeastaan kirjoittaa auki näitä kysymyksiä ja tarkastella niitä sitten vielä erityisesti suhteessa siihen lastensuojelun perustehtävään ja sen lapsen ja perheen kohtaamiseen. Ja oikeastaan sellaiseen kohtaamiseen, missä se lapsi ja perhe on siinä työskentelyssä ja siinä systeemisessä tiimissä ensimmäistä kertaa sen asiakkuuden alkumetreillä. Ja mä kirjoitin tosiaan tästä sen artikkelin siihen uudistuvan lastensuojelun julkaisuun. Ja se koostuu pitkälle, niin kuin samoin kuin tämä esitys, niin mun omista havainnoista ja ajatuksistani ja tosiaan niistä keskusteluista, mitä me koulutusryhmän kanssa ollaan käyty. Mä esittelen tässä esityksessä lyhyesti siinä artikkelissa esiteltyä tuen ja tapaamisen mallia. Mä ajattelin, että siinä on yhdellä tavalla sanotettu kohtaavaa systeemistä työotetta lastensuojelun avohuollossa. Se on yksi mahdollinen esimerkki. Mä ajattelin, että siinä esitellyssä mallissa toteutuu aika monta asiakastyön lähtökohtaa. Hyvän asiakastyön lähtökohta. Se tarve lähteä jäsentämään sitä, että mitä siinä tapahtuu, kun me systeemisessä lastensuojelussa puhutaan, että lapsi ja perhe tulee tiimiin mukaan ja kutsutaan heidät sinne mukaan. Ja siellä on paljon toimijoita, joita ajatellaan, että sen lapsi ja perheen kannalta on oleellista siinä olla mukana. Niin lähdin sitä jaottelemaan ja päädyin tämmöiseen 8-kohtaiseen jäsentelyyn. Mä näitä tässä avaan samalla, mitä nämä voi pitää sisällänsä. Oikeastaan se semmoinen isoin asia, mitä ajattelen, että kun me lähdetään kohtaan ja kutsun lasta ja perhettä systeemiseen tiimiin, niin se ei ole se hetki, kun me nähdään toisemme siinä huoneessa, vaan että me tehdään sitä jo etukäteen. Ja se kaikki suunnittelu ja valmistautuminen on tärkeää. Ja me myös valmistellaan sitä lasta ja perhettä siihen, että ollaan etukäteen yhteydessä, kerrotaan mitä tulee tapahtumaan ja luodaan jo siinä sitä suhdetta ja sitä kontaktia siihen tilanteeseen. Eli siellä on jotakin keskustelua, siellä on puhelinkeskustelua, siellä voi olla tapaamisia ja niiden pohjalta perehdytetään ja orientoidutaan siihen tapaamiseen. Ja oikeastaan se, mitä voi tehdä jokainen, on myös niin kuin itse pysähtyä miettimään sitä, että mitä mä voin tässä itse tehdä, jotta siitä tapaamisesta tulisi mahdollisimman onnistunut.
asettua itse siihen tilanteeseen ja miettiä erilaisia keinoja. Oikeastaan näiden koulutusryhmien kanssa on tätä keskustelua paljon käyty ja siinä on monenlaisia ihan konkreettisiakin esimerkkejä tullut. Ihan siis semmoisia, että voidaan tarjota lapsille mehua ja keksiä ja valmistautua siihen hyvin monella eri tavalla. Mikä tuntuu sopivalta ja luontevalta siihen tilanteeseen, mutta että se tilanne, jos meillä on kovin kiire tai ajatellaan, että on tärkeitä asioita, mitä pitää sopia, että me kuitenkin osattaisiin jollain tavalla niin kuin pysähtyä siihen ennen sitä kohtaamista, miettiä, että mitä me voidaan tässä tehdä ja miten me voidaan tähän valmistautua. Tästä tapaamisen aloituksesta ja esittäytymisestä ei varmasti mitenkään kummallista kenellekään teille on. Nämä on ihan perusasioita, mutta mä yritän ehkä tuoda täällä semmoista sävyä, mikä se voisi olla, jonka avulla semmoista parempaan kontaktiin voi olla mahdollista päästä. Me aluksi pysähdytään esittäytyyn ja tuodaan se aiempi kontakti siinä esille. Liitytään siihen lapseen ja perheeseen. Kerrotaan vaikka, että me ollaan oltu puhelinyhteydessä, että mä oon se ihminen, joka sulla on soittanut ja tuodaan se sillä tavalla lähelle se lapsen ja perheen tilanne. Istutaan ja kohdataan. Pysähdytään siihen hetkeksi. Ja ihan tämmöisillä yksinkertaisillakin asioilla, että varmistellaan sitä tapaamisen aikataulua, sovitaan koska päättyy, mitä sen jälkeen tapahtuu. Nämä on semmoisia, millä me voidaan sitä turvallisuutta luoda siihen yhteen kohtaamiseen. Voidaan vielä tarkemmin tässä miettiä ja kertoa, missä on esimerkiksi vessat, mistä täältä pääsee ulos. Nämä voi kuulostaa hassulta asioilta, mutta niillä on merkitystä siinä, kun yritetään sitä turvallista kontaktia luoda ja sitä tilaisuutta tehdä semmoiseksi, että se on sopiva niille, sopiva kaikille osallistujille. Lapselta ja perheeltä kysytään kuulumisia ja odotuksia tapaamiselle ja työskentelylle. Näin varmasti tehdään ja tämmöinen käytäntö on olemassa. Se tapaamisen tarkoitus avataan, se täsmennetään. Miksi me ollaan tässä nyt tänään? Mikä se meidän asia on tälle tapaamiselle? Ja kun mä kerron, että tässä on lapsi ja perhe ensimmäistä kertaa, niin me siinä samalla kerrotaan ja tuodaan esille, minkälaista se työskentely ylipäänsä on. Ja ehkä tuohon Annan esitykseen liittyen, niin mä ajattelin, että tässä artikkelissa ja tässä esityksessäkin ja näillä dioillakin mä yritän ehkä jollain tavalla avata sitä, että me sanotetaan enempiä asioita, me puetaan sanoiksi sitä, mitä me ajatellaan, että mitä me tehdään ja kuinka paljon me ollaan sitä niin kuin tehty. Onko meillä ollut yhteisiä tapoja siihen, että mitä me kerrotaan tästä meidän työskentelystä ja mitä se niin kuin sisällöllisesti se meidän työskentely on. Eli semmoista tarvetta tähän kohtaan on noussut esille. Se on tullut sieltä työntekijöiltä ja se on tullut tässä itselle tämän kouluttamisen myötä. Et jäsentää ja pukee sanoiksi sitä työtä, mitä me ollaan siellä lastensuojelun avohuollossa tekemässä. Ja sanotetaan ne ääneen. Kerrotaan ne. Halutaan kuulla niitä lapsia ja perheenjäsenten kokemuksia, niitä omia ajatuksia ja näkemyksiä tilanteista. Ja sitä kiinnostusta tuodaan esille. Kerrotaan, miksi me halutaan kuulla ja miksi me lähdetään tarkastelemaan ja tapaamaan eri perheenjäseniä ja kuulemaan ja huomioimaan niitä erilaisia näkemyksiä. Ja että me tuotaisiin se jotenkin hyvin selkeästi se meidän perusasia esille. Että meillä on tavoitteena, että me päästään tämän asian kanssa eteenpäin. Että tämä tilanne jollakin tavalla tulee helpottua. Ja että me ollaan tässä tekemässä töitä sen asian eteen. Ja että sitä tukea pyritään järjestämään lapsen ja perheenjäsenten tarpeista käsin. Näitä teemoja ja tätä
tätä kohtaamiseen liittyvää puhetta. Me on puhuttu paljon, mutta että me osataan se myös sanoa ääneen siinä tapaamisella. Ehkä sitten vielä laajemminkin, mä en tiedä kuinka paljon sitä työtä tehdään ja kuinka tuttua se semmoinen puhe on, mutta että jos me ajatellaan tätä lastensuojelun avohuoltoa ja lasten ja perheiden palveluita, että jos me ajatellaan, että se on, että me ollaan yhdessä systeemissä siinäkin, me ollaan kaikki siellä lasten ja perheiden palveluiden sisällä, niin meillä on siellä yhteinen päämäärä ja tavoite ja senkin sanottaminen auki ja ääneen voi olla merkittävää. Me kaikki kuitenkin, me eri toimijat pyritään siihen, että se lapsen ja perheen tilanne lähtee helpottumaan. Meillä on erilaisia näkökulmia siihen, meillä oikeastaan niin kuin pitää ollakin, koska meidän pitää pysähtyä tarkastelemaan niitä asioita eri näkökulmasta. Mutta että meidän työssä siellä lastensuojelun avohuollossa meidän tehtävä on niitä kuulla ja sanottaa myös sitä, että miksi me halutaan niitä kuulla. Että me halutaan tehdä perusteellista ja huolellista työtä. Meillä on tässä systeemisessä lastensuojelussa, me puhutaan paljon hypoteeseista ja me niitä siinä työskentelyssä käytetään. Ja varmasti on erilaisia tapoja tätä työskentelyä avata ja myös sitä kysymystä on paljon pohdittu, että voiko tämän hypoteesisanan tilalla käyttää jotakin muuta sanaa. Mä en tiedä, eikä mulla oikeastaan siihen ole vastausta. Mutta jos me niitä käytetään, niin ne on myös avattava. Että miksi me puhutaan hypoteeseista, niin me voidaan se avata, että me kutsumme näitä eri näkökulmia hypoteeseiksi ja sitä kautta me pyritään sitä työskentelyä suuntaamaan ja hakemaan sitä helpotusta. Ja että näitä me arvioidaan niin usein kuin mahdollista ja näiden avulla me voidaan vaihtaa sitä tuen ja työskentelyn suuntaa. Ja että nämä kirjataan, että te saatte nämä käyttöön. Ja myös tämä tiimi on sen takia tässä, että se on meidän työskentelyssä apuna. Tämä kaikki, mitä tuossa puhuin, niin ajattelin, että se on vähän semmoista johdantopuhetta, mikä meidän niin kuin on hyvä ehkä juuri siinä ensimmäisellä kerralla sanottaa ääneen ja tehdä se sitä kautta ymmärrettäväksi, mitä me ollaan tekemässä. Me ollaan siellä lastensuojelun avohuollossa ja se lapsen suojelun tarve on se meidän keskeinen tehtävä. Ja miten se asettuu tähän tämän tyyppiseen työskentelyyn, että miten me voidaan sitä sitten sanottaa. Ja se semmoinen lähtökohta varmasti on, että se selkeästi tuodaan siinä esille ja sanotaan sitä, että me joudutaan sitä arvioimaan sitä lapsen suojelun tarvetta ja ehkä tämmöisellä kysymyksellä, että onko lapsen turvallista asua kotona. Ja myös tähän liittyen lapsen ja vanhemman huolia halutaan kuulla. Ja jos me käytetään erilaisia menetelmiä tässä, niin me avataan niitäkin. Ja jos meillä ei ole ne tässä kohtaa selvillä, mutta että ne ei tule yllättäen, että miksi me otetaan jotakin, vaan että me tässä jo tämmöisessä johdantopuheessa työskentelyn alussa lähdetään sitä sanottaa ja avaamaan. Kun me sitten lähdetään semmoisen alustuksen jälkeen itse työntekoon, niin me ollaan siinä systeemisessä tiimissä, kun me varmasti täällä olijat kaikki tietää, ketä siihen kuuluu. Meillä on siellä se pohjatiimi ja sitten siellä voi olla mukana myös muita toimijoita, joita on kutsuttu. Niin ihmiset tulevat eri tahoilta siihen, niin sovitulla tavalla esitellään ja käydään lyhyesti sen lapsen ja perheen sekä esitiedot, että sitten se, mikä se on se huoli tai tuen tarve sillä hetkellä siihen esitiedot. Olen kirjoittanut tuohon, että neutraalisti. Eli ajattelin, että se on myös semmoista asiakasta kunnioittavaa suhtautumista, että tässä kohtaa, kun näitä tietoja esitellään, niin siihen ei liity mitään tulkintaa eikä oletuksia, vaan että ne on ne tiedot, millä me lähdetään työskentelemään.
Meillä voi olla siinä sukupuut tai aikajanat apuna, jotka jäsentää sitä tietoa ja ehkä näyttää, visualisoi sitä kaikille samalla tavalla. Kaikki päästään siihen tilanteeseen samalla tavalla liikkeelle. Otetaan puheeksi myös se, mitä on tehty aiemmin. Jos asiakkuus on ollut vaikka sosiaalihuoltolain mukaisissa palveluissa, niin mitä siellä on tehty? Onko niistä ollut apua? Puhuttiin sitä, että niistä huolista puhutaan ja niin varmasti tässäkin yksi kohta on, että huolenaiheita koskeva keskustelu. Mutta tämä ajattelin, että tässä on se semmoinen ehkä yksi iso ja tärkeä kohta, että miten me se huoli tai se ongelma tai se ongelmallinen käytös tai oire, miten me se muotoillaan, miten me se sanotetaan. Ja me lähdetään sitä avaan sillä, että me yritetään tarkastella siellä ongelman taustalla olevaa syitä. Ja mä ehkä tässä seuraavassa diassa yritän sitä avata, että miten se voi olla niin kuin mahdollinen. Mä tiedän ja mä pahoittelen, tässä on paljon tekstiä, mutta mä ajattelen, että tämän tekstin tarkoitus on se, että miten sitä voi sanottaa tai miten sen voi tehdä. Miten sitä lähdetään puhumaan? Jos meillä on siellä se, vaikka siihen lapsen käyttäytymiseen liittyy sitä pulmaa, niin me lähdetään tässä kohtaa systeemisesti sitä tarkastelemaan. Lähdetään hakemaan sille selitystä, mistä siinä on kysymys. Miksi se lapsi toimii näin? Me yritetään sitä kautta saada näkyviin, että se lapsi yrittää sillä omalla toimillaansa ratkaista tätä tilannetta. Se on systeemikeskeistä tapaa hahmottaa ongelmaa. Ja silloin se yksilön yritykset voi näyttäytyä ymmärrettävältä. Se pyrkii johonkin se lapsi, kun se toimii näin. Ja siinä me työntekijät voidaan tuoda sitä omaa asiantuntijuutta, me voidaan kertoa, miksi se lapsi toimii tai käyttäytyy näin. Tämä puhetapa tässä on suunniteltu ja toivottu, että se on reflektoiva, että me tuodaan sitä meidän omaa asiantuntijuuttamme sillä tavalla näkyviin, että mitä me ollaan kuultu, niistä esitiedoista ja siitä keskustelusta aiemmin, niin siltä pohjalta meille syntyy niitä ajatuksia. Ja me voidaan tässä yhteydessä nostaa esille konkreettisia tilanteita, me voidaan niitä tarkastella. Ja tässä kohtaa meillä on mahdollisuus nostaa niitä perhe- ja verkoston voimavaroja esiin. Mikä siinä on auttanut selviytyä näistä tilanteista? Miten ne on aiemmin mennyt ne tilanteet? Voidaan antaa ohjeita ja suosituksia, mutta sitä asiantuntijuutta me ei lähdetä vahvistamaan, vaan me tuodaan ne sinne vanhempien näkemysten rinnalle, niitä täydentää. Ja vielä tässä tämä äskeinen keskustelu on sitä, missä alkaa niitä hypoteeseja nousee, mutta ne lähdetään vielä kokoamaan erikseen, eli ihan konkreettisesti ne, että mistä siinä voi olla kysymys sen lapsen käyttäytymisen ja oireen takana, esimerkiksi semmoisessa tilanteessa. Me voidaan ne kirjoittaa flappipaperille tai heijastaa projektorilla sillä tavalla, että kaikki näkee ne keskustelut, ne ajatukset. Ja että siellä on myös se meidän päättelyketju, että miksi me ajatellaan tästä näin. Ja me voidaan tässä korostaa sillä omalla puheellamme sitä, että me ei voida oikeastaan tietää, että nämä kaikki näkökulmat on yhtä tärkeitä kuin me sitä työskentelyä suunnitellaan. Ja me ei voida olla varmoja siitä. Me voidaan olettaa ja tuoda sitä meidän näkemystä sen niiden hypoteesien kautta.
No me lähdetään sitten suunnittelemaan sitä työskentelyä ja niihin liittyen me sovitaan, miten edetään. Se suunnitelma voi lähteä rakentumaan semmoisesta ihan pienistä askeleista. Me mietitään sitä koko aika, että missä siitä on kysymys. Ja jos me päästään sinne juurille, me ollaan varmasti aika lähellä sitä totuutta, niin me lähdetään miettimään, että mitä askeleita me voidaan lähteä ottaa. Mitä tämä lapsi tarvitsee? Ja mitä minä voin tälle tehdä? Ja mikä vaikutus minun toiminnallani on? Me otetaan niitä askeleita ja me sovitaan niistä tarkasti yhdessä. Ja me sovitaan seuraava aika, jolloin se asia tulee tarkasteltavaksi ja sitä arvioidaan. Onko se, mitä me on tehty, onko se, mitä me on luvattu tehdä, niin onko se helpottanut yhtään sitä tilannetta? Onko se vienyt sitä tilannetta oikeaan suuntaan? Ja siitä kohtaamisesta ja sen siitä tapaamisesta, niin sen päättäminen, miten me siitä lähdetään pois. Me voidaan se sulkea ja me voidaan se lopettaa. Me voidaan siellä lopussa vielä antaa palautetta esimerkiksi siitä, että miten sen vanhemman ja tai jonkun muun lapselle tärkeän aikuisen toiminnan voidaan nähdä vaikuttavan siihen lapseen. Ja me voidaan keskustella siitä tarkemmin, että millaista se työskentely tulee olemaan sen lapsen ja perheen kanssa. Ja se semmoinen yksi, mitä mä ajattelin, että voi olla aika tärkeäkin, ja mun mielestä se tuli täällä jossakin puheenvuorossa esille ihan hetki sitten, että me ei olla täällä, niin kuin, me ei olla, että täällä on muitakin perheitä. Täällä käy paljon lapsia ja perheitä meidän työskentelyssä, ja semmoinen senkin sanottaminen ääneen voi olla jollekin lapselle ja perheelle tärkeää. Ja me voidaan sekin sanoa ääneen, että meidän on tarkoitus tutustua. Me halutaan luoda sitä luottamuksellista suhdetta ja me jutellaan ihan kaikenlaisista asioista ja kuulla niitä lapsia ja perheenjäsenten kokemuksia ja näkemyksiä. Ja se, että kun me lähdetään lopettamaan, niin mitä me voidaan siinä lopussa tehdä, niin me voidaan yrittää sitä katsetta suunnata sinne tulevaisuuteen, tuoda sitä näkyvää. Me ollaan tässä tekemässä töitä, me yritetään parhaamme, me yritetään etsiä niitä keinoja, me yritetään miettiä sopivia askelia ja arvioida sitä, mitä me ollaan tekemässä. Ei niinkään sitä, että me ei enää arvioida sitä niinkään sen lapsen ja perheen tilannetta. Me tiedetään sen jo. Ne lapset ja perheet on siellä lastensuojelun avohuollon asiakkuudessa. Me arvioidaan sitä, että auttaako se, mitä me ollaan tekemässä. Ja me yritetään saada semmoista näkymää, että se tulevaisuus näyttäytyy mahdollisimman positiivisessa valossa, vaikka aina se perheen koossa pitäminen ei olekaan se työskentelyn tavoite. Ehkä vielä yhteenvetona tästä kaikesta jäsennyksestä, mitä olen pyrkinyt tällä mallilla tuomaan näkyviin, niin mä ajattelin, että se tuo sen kohtaamisen semmoisena, se voidaan nähdä väliintulona, jossa meillä on mahdollisuus soveltaa lasta ja perhettä tukevia ja auttavia elementtejä. Ja siinä, että me annetaan samalla sitä toivoa selviytymisestä ja sen tilanteen helpottamisesta ja sen sopivan ratkaisun löytämisestä. Ja mä ajattelen, että se on pitkälle kyse niistä sanavalinnoista ja niistä kielenkäytön tavoista, joita me siinä tapaamisessa käytetään. Ja siitä tavasta kohdata se lapsi ja vanhemmat. Ja muistaa se, että niillä ihan pienilläkin asioilla ja teoilla on siinä, voi olla iso merkitys. Ja samalla se, että me ollaan johdonmukaisia siinä meidän puheessa. Se perustehtävä pidetään selkeästi esille. Mutta muistetaan aina, että tämäkin
tapa ja malli. Mä tiedän, että on monenlaisia hyvän kohtaamisen malleja ja niitä on ihan varmasti sovellettava aina siitä. Niin kuin työntekijä voi itse miettiä, mikä tuntuu sopivalta, mutta että miettiä myös sitä sen lapsen ja perheen kannalta, että onko nämä niitä elementtejä, mitä juuri tässä tapauksessa on hyvä nostaa esille. Mutta pohjalla se kunnioitus siellä säilyy. Ehkä vielä sitten haluan sen viimeisessä diassa nostaa esille niitä, mitä erilaisia hyötyjä tämän tyyppisestä jäsennellystä tapaamisesta, kohtaamisesta voi olla sille lapselle ja perheen jäsenille. Se ainakin varmistaa sen kokemuksen osallisuudesta. Me kutsutaan, me kuullaan ja sitä kautta, kun mä puhuin siitä meidän tai siitä johdantopuheen vaiheesta ja siitä, että kuinka me voidaan sanottaa, niin mä ajattelin, että se voi toivottavasti tuoda lisää ymmärrystä siitä työskentelystä, että siitä, mitä me ollaan siellä työskentelyn sisällä tekemässä. Ja tietysti sitä voi tulla mahdollisesti sitä ymmärrystä sille eri perheenjäsenelle, sen lapsen oireista ja käyttäytymisestä. Että okei, tässä voi olla tämmöisistäkin asioista kysymys. Ei ole osattu ajatella tai en ole ymmärtänyt. Tai ehkä semmoisen niin kuin lisätiedon ja sen asiantuntemuksen kokoaminen siinä voi lisätä sitä sen koko sen lapsen tai niiden perheenjäsenten ymmärrystä. Ja se tapaaminen itsessään, että meillä on rakenne, se mahdollistaa semmoisen paikan ja tila, missä voi puhua sitä tilanteesta, oman perheen tilanteesta. Yksinkertaisesti se, että meillä on järjestettynä aika ja paikka. Ja sitä turvallisuuden tunnetta ja rauhoittumista voi lisätä se, jos me eri toimijat siinä pystytään ottamaan ja jakamaan sitä vastuuta lapsen ja perheen hyvinvoinnin lisäämiseen. Että me pystytään ottamaan yhdessä koppia siitä tilanteesta ja että se tulee näkyviin. Me ollaan tekemässä tätä yhdessä. Ja että me ollaan kiinnostuneita siitä lapsen ja perheenjäsenten toimijuudesta. Ja se, että se hyöty voi olla siinä, että kun siihen omaan toimintaan saa tukea ja ehkä niitä tarvittaessa voi olla kyse selkeistä ohjeista ja neuvoistakin, niin se voi lisätä sitä ja edistää sitä toivoa ja tunnetta siitä omasta selviytymisestä ja pätevyydestä. Täällä nyt on tästä artikkelista vielä maininta ja tosiaan tuossa junamatkalla, kun tulin, niin sitä julkaisua luin ja että siellä on kyllä monta oikein loistavaa kirjoitusta ja artikkelia. Että jos vaan on aikaa, niin tutustukaa ja lukekaa tarkemmin. Mä kiitän omasta puolestani. Kiitos. Kun ollaan juteltu tästä, niin sä oot sanonut, että hirveän paljon on kysymys jotenkin siitä tavasta olla ja tavasta puhua ja tavasta asettua. Et ei välttämättä niinkään paljon jotenkin siitä jotenkin semmoisesta menetelmistäkään, vaan jotenkin siitä tavasta, jolla asetutaan siihen vuorovaikutukseen. Mitä teillä, tuleeko mieleen tämän Tiinan esityksen pohjalta kommentteja? Joo, Marjo, ole. Toivottavasti muutkin innostuu kommentoimaan, mutta kuuntelin tätä ilahtuneena. En ole, Tiina, vielä ehtinyt lukea sitä sun tekstiä, mutta mulla tulee kyllä koko ajan vahvemmin mieleen niin kuin yhtymäkohtia tässä niin kuin omiin aikaisempiin kehittämiskokemuksiin aika pitkän ajan taakse. Mä oon ollut mukana aikoinaan semmoisessa kohtaavaa lastensuojelua niin kuin kehittämiskuviossa tai hankkeessa, joka paikuntui silloin niin kuin alkuarvioon, mutta hyvin paljon siinä on samoja elementtejä, että niin kuin keskeiseltä tuntui nimenomaan sanottaa niin kuin ääneen sitä niin kuin, niitä asioita, että miksi ja mitä tullaan tekemään, jotenkin sitä niin kuin työskentelyn niin kuin sanottamista ja näkyväksi tekemistä ja perustelemista ja just se niin kuin tahdin hidastaminen, että mulle, kun mä oon itse tehnyt opinnäytetyötä niin kuin
tiedonmuodostuksen näkökulmasta niin kuin lastensuojelussa, niin mun mielestä tämä on niin kuin hidastettu, pilkottu, rauhoittunut tapa niin kuin muodostaa suhdeperustaisesti tietoa siitä, yhdessä siitä, mistä on kyse, niin kuin tämä systeeminen. Niin kuin, mä jotenkin hahmotan sen semmoisena tekemisenä, että tässä niin kuin tavallaan otetaan vakavasti se, että jos ammattilainen on jo hyvin niin kuin kokenut, tehnyt pitkään lastensuojelutyötä, niin saattaa niin kuin harhaantua siihen, että ei tule sanottaneeksi ääneen niitä pieniä asioita sille perheelle ja lapselle, niin kuin ikään kuin ne automatisoituu sinne mielen sisään. Ja silloin niin kuin ne toiset osapuolet ei pysy siinä niin kuin mukana, että ikään kuin osa asioita jää sinne sen työntekijän ammattilaisen niin kuin sujuvan ajatteluprosessin niin kuin tavallaan, että se jää piiloon. Niin sä hyvin niin kuin nyt sitä niin kuin pilkot tavallaan, että silloin me kutsuttiin sitä niin kuin meidän työn näkyväksi tekemiseksi, niin kuin tämän tyyppistä sanottamista. Että tavallaan, ja siitä on käytetty varmaan sanaa mallintaminen, ja säkin olet puhunut mallista. Mutta että just tällä lailla me voidaan niin kuin tavallaan sitä omaa niin kuin tapaa tehdä niin kuin muillekin niin kuin tehdä näkyväksi. Että sitä niin kuin kirjoitetaan justiin näin, niin kuin pilkotaan, niin kuin sillä tavalla näytetään, että miten teet. Ja sitten voidaan yhdessä oppia siitä. Kiitos. Hyvä esitys. Haluatko kommentoida? Joo, kiitos Marjo. Ja ehkä semmoisen niin kuin haluan sanoa vielä, että ajattelin, että siellä lastensuojelun avohuollon työssä, kun se suojelun tarve on niin keskeinen, ja se meidän lastensuojelullakin kauhean selkeästi sanoo meille ne tehtävät, ja sitä lastensuojelutarvetta on totuttu arvioimaan. Mutta että oikeastaan me ollaan vähän uudenlaisessa tilanteessa, jos me tarkastellaan niin kuin lainsäädännönkin kautta sitä. Eli mä jotenkin lähdin sieltä kautta sitä miettiin ja ajattelen, että siellä sosiaalihuoltolain puolella, kun tehdään nyt se lastensuojelutarpeen arvio, eli meidän ei niin kuin sitä tarvi, siis me joudutaan sitä arvioimaan koko aikaisen lapsen ja perheen tilannetta, mutta meidän ei tarvitse niin kuin arvioida sitä, onko sillä sitä lastensuojelun tarvetta, että me tiedetään, että se on. Että me saataisiin jotenkin sinne, että mahtuuko sinne jotain muuta, voiko ne meidän kysymykset ja se tekeminen olla jotain muuta kuin sitä, että me kysytään ja selvitetään sitä tilannetta. Ja mä ajattelin, että sieltä niin kuin avautuu sellaista, että jos me se voidaan sillä tavalla niin kuin jäsentää siinä omassa ajattelussakin, niin se voi tuoda tilaa sinne jollekin muun tyyppiselle työotteelle. Mutta mä ajattelin, että tämä systeeminen lastensuojelu tulee nyt semmoiseen niin kuin oivaan kohtaan tässä myös tämän niin kuin lainsäädännön kautta, jos sitä tarkastelee, ja sitten myös sitä niin kuin yhteisesti meille jäsentää sitä sisältöä siellä lastensuojelun avohuollosta, mitä kaikkea siellä voi tehdä. Joo, kiitos Tiina ja kiitos Marjo kommenteista. Mä oon Outi Abrahamsson tuot Varsinais-Suomesta ja Tiinan kanssa ollaan näitä asioita aika paljon pyöritelty. Mä ajattelen, että toi mitä sä sanoit Marjo tuosta sanottamisesta, niin mä ajattelen, että se on ehkä semmoinen niin kuin samalla sanottamalla me annetaan lupa. Et jos ajatellaan tiimissä, niin sitä on paljon varmaan sitä poisoppimista nimenomaan siitä päässä, omassa päässä ajattelemisesta. Mutta samalla kun me annetaan se lupa ja sanotetaan niitä asioita, niin myös sille perheelle tulee se lupa niin kun käydä tätä dialogia ja keskustella niin kun siitä, käydä sitä reflektiota.